ensin vähän hipistellään, valitaan kaikille nyt tähän kisaan putterit. Sitten otetaan kisa, jonka voittaja saa päättää häviäjälle rangaistuksen meidän seuraavaan pelivideoon. Hei, jos mä voitan ja sä häviit, niin se on sama homma. Sä oot mun kädinä sit. Okei. Seuraava kerran kun kamerat on mukana, niin sä oot mun kädinä. Tää on päätetty. Noniin, selvä. Hyvä, yes. Tää riittää mulle. Saksi tosta itsensä ulos? Fuck sake. Ja tervetuloa uuden videon pariin tänne sisähallien ihmeelliseen maailmaan, kun näin tammikuun kylmillä päivillä emme tietenkään voi olla vehreiden niittyjen äärellä. Mikael Jusliin, hauska nähdä, hyvää uutta vuotta. Samoin, kiitos. Ollaan vähän karkkikaupassa, kun on tietenkin se hetki, kun kaikki internetin tuutit ja muut hilversumit kertoo meille uusista välineistä ja tässä on Odysseyn uudet putterit. Kyllä. Mitä on uutta? Paljon on uutta, mutta miksi? Joo, siis Odyssey lähti nyt uudistamaan koko niiden putterilinjastoa. Me haluttiin parantaa tiettyjä asioita ja Odyssey on tunnetusti, me ollaan tosi innovatiivisia, kun ylipäätään tai Callaway Odyssey, kun me halutaan tehdä me halutaan helpottaa niin pelaajien pelaamista, keksiä jotain, miten me voitaisiin niin helpottaa siinä. Ja nyt näissä uusissa Odyssey AI Dual-puttereissa, niin ensimmäinen asia, mitä me tehtiin näihin, on tämä meidän insertti, tämä valkoinen, mikä teillä kaikilla on siinä. Niin teillä kun on ollut nämä AI-Oneit, niin mitä siihen tehtiin oli, että me tehtiin siihen se tekoäly insertti, mikä teki sen, että se pallo, vaikka se osuu mihin kohtaan vaan feissiin, niin se lähtee samalla pallon lähtönopeudella. Eli periaatteessa vaikka sä osut vähän huonosti, niin se idea olisi, että kumminkin lähtee saman matkan. Tämä on siis kaksiosainen tämä insertti. Joo. Ja mä kerron siitä. Okei. Niin nyt me huomattiin se, että me haluttiin pitää kumminkin se tuntuma siinä, koska me ollaan tosi tunnettu siitä niin kuin meidän White Hotin tuntumasta, mistä tosi moni tour-pelaaja tykkää ja ylipäätään kuluttajatkin. Mutta me huomattiin yksi ongelma siinä AI-Oneissa oli se, että kun ne alkoi tutkia sitä lähempää, niin me ei saatu sitä palloa taas pyörimään niin nopeasti eteenpäin kuin me halutaan. Ja silloin kun se pallo ei lähde pyöriin, niin siinä on mahdollisuus on, että kun se lähtee niin kuin liukumaan eka, niin että se tekee pomppui niin kuin periaatteessa pois siitä linjasta, mikä sulla on. Mutta jos me saadaan se pallo nopeammin pyöriin, niin silloin se pysyy siinä linjalla. Ja se me tehtiin taas sillä lailla, että meillä on tässä on tämmöinen niin kuin osia tuosta puttereista. Niin täällä takaa näkyy se, että siinä on se tekoäly, eli se on ihan epätasainen tuolta noin. Mutta sitten sit me laitetaan se kiinni niin tuohon toiseen osaan, että saadaan se tuntuma. Se on ihan hieman napakampi kuin se vanha, koska se on haluttu tuurilta. Niin sen takia se näkyy täällä näin. Mutta sitten nämä urat, mitkä on täällä, niin me tuotiin semmoiset urat tuohon inserttiin, mitkä on niinku 19 tähän lyöntipintaan siis. mikä on 19 asteen kulmassa niinku alaspäin. Ja se taas saa aikaiseksi, että se pallo lähtee pyörimään huomattavasti paljon paremmin eteenpäin. Ja jos ajatellaan niin Odyssey, joka tietysti on isojen kiertueiden suosituin putteri, ollut pitkään ja varsinkin niin kuin sanoit jo tuosta White Hot insertistä, niin se on sileä. Se inserttihän on ollut aina siis täysin sileä, että tämä urajuttu on ainakin se, mikä on niin kuin nyt uusi asia. Ja sitten me huomataan myös, että näissä inserteissä, että se on itse asiassa aika korkea tuo insertti. Ja ne tutkii sitäkin, että kun sä meet puttaa erilaisille greenille, toiset, jotka on tosi lyhyelle leikattu, tai toiset, jotka on vähän pidemmät, niin se pallo itse asiassa asettuu eri kohtaa. Niin nyt kun se on korkeampi, niin tämä mahdollistaa sen, että vaikka sulla on korkeampaa greeniruohoa tai lyhyttä ajettua, niin sitten me saadaan kumminkin se rulli siihen, niin, koska silloin kun se insertti on ollut semmoinen tietyn, niin kuin, että se ei ollut tarpeeksi korkea, niin sitten jos sä oot mennyt puttamaan yhtäkkiä, jos on tosi hitaat greenit korkeammat, niin se ei ikinä osu niin kuin siihen oikeaan kohtaan. Eli tämän takia suomalaisilla on puttaamisen kanssa ongelmia. Ja me ollaan ratkaistu insertti on ollut liian matala ja se on ratkaistu. Kaikilla kannattaisi olla tämmöinen näin. Tämä on niin kuin ensimmäiset asiat, mitkä me tehtiin. Sitten toinen asia on se, että me kehitettiin vähän niin kuin two ball uudestaan, mutta sen uusi nimi on nyt half ball. Ja tämä on mä olin superskeptinen, kun mä näin tämän meidän myyntikokouksessa. Meidän putterisuunnittelijat on kehittänyt tämmöisen puolikkaan pallon. Ja ne kehitti sen takia, koska ne on huomannut, että ihmisillä on tosi paljon ongelmia ensinnäkin tähtäämisessä. Ja toinen asia on se, että kun ne puttaa, että se osuisi siihen niin sanottu sweet spottiin tuohon keskelle. Mutta tämän halfballin kanssa, niin ne ensinnäkin lähti yhteen jenkki niin golf-yliopistoon ja sanoi, että hei, että pyytäkää teidän pelaajat niin kokeilemaan tätä ja lähettäkää raportti takaisin, niin kuin, että onko tämä oikeasti toimiva vai ollaanko me vaan kehitetty jotain, mikä ei toimi. Niin itse asiassa kuukauden päästä ne soitti ja sanoi, että hei, että oikeasti että tämä toimii ihan älyttömän hyvin. Ensinnäkin niiden pelaajat tähtää paremmin, plus että ne
osuu huomattavasti paljon paremmin tuohon keskelle, niin me jouduttiin lähteä vielä toiseen yliopistoon ja tekemään saman testin, koska me haluttiin kumminkin, että se on validistesti. Ja sieltä tuli täysin samat tulokset kuin tästä ensimmäisestä. Eli periaatteessa ihmisen aivot ja tämä näkö, kun me katsotaan palloa, niin toi puolipallo saa aikaiseksi sen, että sä tuot sen putterin paremmin siihen palloon, että se osuu tuohon keskelle. Ja yhä edelleen mä olin superskeptinen, kunnes mä pääsin itse puttaamaan siellä Englannissa greeneillä. Ja mä en ole ikinä putannut niin hyvin kuin tämmöisellä puolikkaalla pallolla silloin. Niin se on myös yksi tämmöinen, halutaan olla innovatiivisia. No sitten... Niin, mä haluan kysyä, että mäkin saan puhua tässä videossa. Tää juttu, eli tämähän nyt on ollut kans se, että tulee tää varsi tuohon keskelle. Jes, mä oon tulossa siihen nyt. Eli tää Se tuntuu olevan niinku iso uusi juttu, mitä niin kuin Tourillakin näkee. Yes, eli Läbi oli ensimmäinen merkki, joka toisen, ja sitten huomattiin, että Tour-pelaat alkoi käyttää, ja sitten me isot merkit oltiin vähän, että okei, että mikä juttu, että onko tämä oikeasti toimiva. Tässä on aika paljon samaa ilmeisesti. Me tuotiin ensimmäinen malli viime vuonna, ja sen myynti oli todella hyvä, että sitä paljon ostettiin. Ainoa asia, mikä siinä oli ongelma siinä, eli periaatteessa tämän idea on se, kun puhutaan Zero-torkeista justiinsa, että putteri on muuten painotettu, se on joko face balance tai sitten siinä on toe-hangi jonkin verran. Ja se toe-hangi yleensä on siihen, että jos sulla on tosi kaareva-olinen puttiliike, niin mitä enemmän toe-hangi on, niin se on parempi, koska silloin se tuo sen, se ei mene liian nopeasti läpi siitä, niin se tuo sen siihen tasaisesti. Mutta sun pitää aina löytää se oikea silloin, että miten paljon toe-hangia, että sä saat sen, että se tulee siihen sun puttiliikkeeseen. Ideana kumminkin, että se tulee suorana siihen palloon, että se lähtee siihen suuntaan, missä tähtää. No sitten Läbi keksi tämän Zero-torkin, ja sitten me tultiin sen jälkeen ja kehitettiin meidän oma versio, missä oli yksi ongelma vaan oli se, että se meidän versio, niin kun se lähti sieltä takaa, että me saadaan aikaiseksi toi Zero-tork-painotus, niin se pitää lähteä vähän täältä taaempaa, mutta se lähti suoraan, niin sun piti työntää sun käsiä tosi paljon tälleen eteenpäin, ettei siinä ollut liikaa loftia taas siinä. No nyt näissä uusissa malleissa, mitä me ollaan tehty sitten, niin ollaan ratkaistu se vähän samalla lailla kuin se meidän kilpailija. Eli me laitetaan se varsi, vaikka se tulee tuolta takaa, niin me laitetaan tähän grippiin, se tulee vinottain tuonne sisään. Niin nyt kun sä laitat sen tuohon kädet pallon kohdalle, niin se tulee automaattisesti istua ihan oikein. Sun ei tarvitse tehdä tällaista liikettä, vaan se menee tuohon noin ja sitten sä pystyt puttaamaan. No mikä hyöty tässä Zero-torkissa nyt, mikä on ollut hirveä puheaihe ja mitä paljon nämä tourpelat on? No just kun puhuttiin, että mitä paljon toe-hangia, että sun pitää taimata se oikein, että se tulee keskelle, niin nyt kun se on painotettu taas näin päin, ihan toiseen suuntaan, se on väärin, jos joku sanoo, että sun pitää putata suoraan taakse, suoraan eteen, se ei toimi silleen, koska jos sulla on oikea puttiliike, se tulee aina vähäkaarta ainakin. Niin nyt kun se on painotettu tolleen, niin tää itse asiassa lapa haluaa automaattisesti tuoda sen lavan suoraan siihen palloon. Eli sun ei tarvitse käsillä tai sun timingilla niin paljon tehdä töitä, vaan se tekee sen sun puolesta. Ja sen takia tuurilla on paljon otettu sitä käyttöön. Ja sitten meillä on toiset tämmöiset AI Dual Square to Square-mallit, mistä se lähtee vielä takaa. Mutta sitten meidän nyt ykkösputteri Odysseillä on tämä Treehotin Square to Square. Joo. Tässähän tämä varsi ei lähde täältä keskeltä putteri, vaan tämä on tuotu tähän ihan eteen. Yes. Tämä oli se sloganikin siellä. Yes. We move the forward tai jotain. Yes, just se oli se slogani. We move the forward. Ja millä me saadaan se aikaiseksi on taas se... It forward, mä sanoin, mutta lausui huonosti. Tungetaan todella paljon tungsteenia tänne eteen. Tänne lavan sisään. Nyt mä tartun tuohon. Nyt jos sä kommentoit siellä se meidän Tube-video, että se on wolframi, niin mene wolframiskaan. Kirpparille se on tungsteeni, ei wolframi. No. Tungsteeni. Joku kommentoi siellä viimeksi, että puhukaa suomea. Ei puhuta, kun puhutaan englishiä. Ja tällä tavalla, kun me laitetaan sitä tungsteenia tai wolfram, ihan miten haluatte. Niin Äsken se ei ollut ihan miten haluatte. Tehdään tähän semmoinen kunnon Niin, räjähysefekti. Mun mielestä tässä oli jotain semmoista. Niin sillä, ja sitten me käytetään alumiinia, se on superkevyttä materiaalia tänne taakse, niin saadaan tuotua itse asiassa tämä varsi paljon lähemmäksi tänne lyöntipintaa. Me ollaan itse asiassa, Odyssey on nyt puttereissa se malli, mikä saa tehtyä meidän teknologialla silleen, että se varsi on niin lähellä lyöntipintaa kuin mahdollista, että se vielä toimii tälleen Zero-torkkina. Niin, että se painopiste ei lähde ihan katosta. Tästä kun sä puhuit hienosti tästä face balance ja toe hang ja sitten tää. Tässä on nyt tämmönen toe hang putteri, millä esimerkiksi mä oon putannut aina. Eli tää kärki tipahtaa tässä tonne alas, näin. Ja sitten jos pistää ton tohon vierelle, niin tää on ihan nurinperi. Niin tää on ylöspäin. Niin, ikään kuin kärki. Niin, just näin. Joo. Eli siis puttiteknologia on käännetty päälaille. Aika kiva. Ehdottomasti. Joo, just näin.
Mutta jotta tämä ei olisi pelkkää höpötystä, niin pitäisikö meidän nyt, Mikke, kun sä tiedät kuitenkin minkälaiset putterit meillä jokaisella on ollut, kaikilla erilainen, niin lähteä siitä nyt, että mitä sä niinku tavallaan tarjoaisit meille. Joo. Ja totta kai meidän pitää pikkasen kilpailla. Katsotaan ensin vähän hivistellään, valitaan kaikille nyt tähän kisaan putterit. Sitten otetaan kisa, jonka voittaja saa päättää häviäjälle rangaistuksen meidän seuraavaan pelivideoon. Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Joo. Mutta niin Jussi ei ole mukana tässä oli. Jussi on automaattinen voittaja. Jussi on automaattinen on Jussi voittaja. mukana, totta kai. On se mukana. No niin, on Jussi mukana. Hei, Jussihan puttaa kynäotteella. Niin, Jussihan tunnet, niin se olisi yksi rangaistus, se puttaa kynäotteella. Mutta eikö sillä ollut crosshand-kynäote vielä jossakin vaiheessa? No en tiedä, mutta puttaa hienosti. Jussihan on tunnettu esimerkiksi meidän vedonlyöntipeleissä siitä, että hän kieltäytyy aina ennen pelejä lyömästä mitään vetoa ja sitten se lähtee rahojan kanssa kotiin. Niin, en lyö vetoa, en minä lyö. Ja kato 45 €, kato vaan. Joo. Mutta niin, sä tiedät, että Juhollahan tällä hetkellä on AI1 Milleri Blade. Yes. Mapel on toi Seveni, muistaakseni, kyllä, niin? on. Ja mulla on toi Jailbirdi Cruiseri. Joo. Ja Jussilla on Square to Squarein Cruiseri. Eli siis 4 täysin erilaista putteria kaikilla. Mutta mitä niistä saadaan meille tälle kaudelle? Sanotaanko, että mä veikkaan, että haastavin taitaa olla varmaan Juho. Muistatte, hei katsojat, kaikki katsojat muistaa, kuin hyvin Juho puttasi Sepea vastaan. Aivan upea putti. Niin nyt se pilataan. Se on helppo, että se saadaan, kun ei ollut ketään muuta puttaamassa. Juhahan puttasi Sepeä vastaan ikään kuin paineettomassa tilassa, mutta katsotaan mitä nyt tapahtuu. Ja jos 100 kierroksesta 1 puttaa hyvin, niin jos kokeilee jotain muuta, niin se ei välttämättä mene vielä pilalle. En muista mitään muuta. Mä oon putanut aina tosi hyvin, koska mä en muista mitään muuta. Mikko Ilonen sanoi, että älä muista. Toki Mikko ei muista sitä edellistä kierrosta, mutta no mennään nyt eteenpäin. Ja itse asiassa sen takia, miksi mä sanoin, se on se, että sulla on ollut millet-putteri, eli jyrstetty putteri, ja silloin se tuntuma on aina erilainen. Odyssey on lähtenyt nyt kokonaan itse asiassa pois siitä. Niin. Yksi syy on sen takia, että meillä on esimerkiksi meidän tallipelaaja niin kuin Sam Burns, joka on PGA Tour paras puttaaja. Niin se on esimerkiksi kertonut, että kun hän tutkii paljon tätä puttaamistakin, niin hän ei halua puttaa millet-putterille. Ja syy on sen takia, että kun sä otat millet-putterin versus insertillä olevan putterin, niin jo 3 metristä, niin millet-putterilla se mahdollisuus, että se lähtee pomppiin se pallo, on niin paljon suurempi, kun inserttiputterilla sä saat sen aina sen pyörimään paremmin eteenpäin. Ja se on yksi syy. Miettikää jätkät, kun hyvin mä puttaa nyt, kun mä otan vielä helpomman putteri. Nimenomaan. Eli mutta se, mihin me uskotaan, Callaway Odyssey tosi paljon, on itse asiassa näihin Serotor-puttereihin. Mä haluaisin, että kaikki kokeilee sitä. Ja sitten taas sulle, vanhan liiton pelaajana, tämä voi olla todella vaikeaa. Kyllä, siksi mulla on täällä tämä kädessä näin, niin. Mutta kyllä mä haluan kokeilla tuota. Joo. Niin Mapele siis ihan vaan siis sen takia, että toi varsi tulee tuohon keskelle kiinni. Se on mä veikkaan, että se on jo vaikea niin kuin tottua niin kuin silmällä siihen. Nyt kun sulla on tämä vähän niin kuin slant necki, niin on ehkä sulle niin kuin tutumpi niin kuin visuaalisesti kuin se, että se varsi lähtee tuolta keskeltä. Mutta mä haluan koittaa ehdottomasti, koska Uskallatko koittaa kisassa? Kato, kun se haastaa. Mulla oli semmoinen idea, että mitä jos meillä on eri reillä eri putterimalli jokaisella, että ei pääse vaan yhdellä kokeilemaan. Ei siihen Jussi. No niin, lähdetäänkö nyt suoraan, että Mikke nyt valitsee meille putterit ja sit on kisa vai saadaanko me testailla nyt? Kai me saadaan ehdottomasti voitte vähän kokeilla eka, että mitä mieltä te olette. No Mappe, sulla on ollut kumminkin tää 7-lapa, tuttu. Mutta mä olen avoin kaikille uudelle. Ja sä haluat pysyä aallon harjalla. Nimenomaan, juuri näin. Niin sen takia mä lähden sulle valitsee tää meidän uuden Trihotin Square to Squarein 7-lapasena. Tää on kyllä hyvän näköinen. Tässä on nyt tää varsi on tuolla niin lähempänä tuota face. Ja sitten siinä on tehty ne pienet viivat myös. Ihan sen takia just, että sä näet helpommin kanssa, pystyt visuaalisesti nähdä, onko se lapa auki vai kiinni vai onko se suorassa. Hei, semmonen juttu, kato, nyt kun mä oon tämmönen old school. Ennen aikaa, kun oli näitä center shaft-puttereita, ne oli ihan helkatin vaikeita, koska jos se putteri oli inankin tällainen kannallaan, niin pallo lähti aina vasemmalle. Jos oli vähänkin kärjellään, se lähti oikealle. Niin nyt kun nämä on kaikki näitä, niin onko tässä edelleen sama ongelma? Ei. Vanhoissa center shafteissa oli nimenomaan se, että se oli tosi herkkä siihen, kun ne oli painotettu kumminkin näin. Joo, niin ne oli painotettu näin. Joo.
niin silloin se oli tosi herkkä, varsinkin kun se lähti keskeltä, että oliko sun lapa kiinni auki, kun se tuli Niin, se siihen oli ihan palloon, että helkatin taimata vaikea. se. Joo. Mutta nyt kun se on taas painotettu tälleen, niin kun se haluaa automaattisesti tuoda sen lavan suorana siihen, niin se korjaa käytännössä sen ongelman, mikä oli vanhoissa center shafteissa. Ja Eli sitä ongelmaa ei enää ole. ei, se on poistettu siitä. Noniin. Ja sitten Odyssey haluaa tietenkin kanssa aina, jos sulla on huono puttipäivä, ja aina kun sä tuot sen sieltä greeniltä ja sua vähän harmittaa, niin sä avaat tämän putterihupun, niin tää muistuttaa aina sua kumminkin, kun täällä on tälleen, että number one putter on tour. Se ei ole sen putterin syy, vaan se on itse asiassa, se on ihan sun oma vika, miksi ei se ole mennyt sisään. No niin, anna tänne se. Mä lähden tällä liikkeelle. Kerroit, että näissä on aika paljon tätä teknologiaa ja kuulostaa hienolta, niin pakko herää väkisinkin kysymys, että paljon maksaa tämmöinen putteri? Noi meidän uudet niinku ykkösputterit, nämä Three Hot Square to Squareit, ne on OVH:lta 599 ja sitten se Cruiser on niinku 629, mikä on se 38-tuumainen. Ja tässä mä haluan muistuttaa niinku kaikkia golfareita, että me ollaan aika helposti valmiita maksaa siitä driverista se 700, 650, 500. Ja sitten näkee hirveästi pelaajia, kun sä katsot niiden bageet, on hienot driverit ja raudat ja kaikki. Ja sitten siellä on putteri, joka on maksanut ehkä 20. Ja sitten mun tulee aina mieleen se, että se on kumminkin se eniten käytetty maila siellä bagissa. Jos me halutaan alentaa niin kuin meidän lyöntitulosta, niin helpoin tapa olisi, että sulla olisi oikeasti hyvä putteri, koska sillä sä saat sen tehtyä nopeasti. Se on just näin, ja sitten kun sä ostat tällaisen, niin kun löydät itsellesi kunnon laadukkaan putterin, niin sä voit täällä pelataan 10 vuotta, Niin. 15 vuotta. Kattokaa esimerkiksi Tiger Woodsia. Ja hei, edelleen, Jussi tuossa yksi päivä, niin vietti hallilla 8 tuntia, kun piti sen konservatiivisen treenipäivän, niin kuinka monta tuntia Jussi puttailit? 8. Oli just kovin monta minuuttia. Ei, mutta tähän just tarkoittaa, että me mennään innokkaasti kyllä lyömään tuohon pressuun 2-3 tunniksi niin rauta ja driveriin, mutta ei minuuttiakaan tälle niin lyhyeksi leikatulle ja miettimään, että mihin se putti menee. Se hyvä suhde olisi tuossa harjoittelussa, että 80% putti lähipeli ja 20% kaikkea muuta, niin se olisi semmoinen niin kohdallaan. Mikä fiilis jäi tosta? No en mä tiedä, 3 kertaa puttasi ja kaikki meni sisään. Niin Kuudesta twiitistä. Kyllä mä tällä kisaan uskallan lähteä. Ja sitten mä haluan sen vaan sanoa vielä, että muistakaa, että tämä on se meidän kallein putteri. Että meiltähän tulee uudet nämä, mitä kävin läpi tuosta noin, niin siellä on ihan niin kuin 379 niin kuin tonne 599. Pakko sanoa tässä vaiheessa, tämä on se meidän paras pelaaja. Että niin kuin tavallaan Nimenomaan. kallein ja paras. Niin. Hei, kiitos. Mut hei, Hyvä alku. Tuohan tuli muuten kaikille vähän semmoisena uutisena tuo. niin, Tuntuu hyvältä. Kuka seuraa? no meidän Juho ottaa itsellesi. No niin kuin sanoit tuossa jo aikaisemmin, että nyt on ehkä se haastavin tilanne, koska Milledia ei enää ole, mutta mä oon itse asiassa kääntänyt tämän mindsetin niin, että mä oon todella avoin. Niin kun Mappe oli vähän avoin, niin mä oon tosi avoin. Hyvä, koska jos me verrataan, sä pelaat esimerkiksi Blade-putterilla, tuommoisella pienellä. Nykyään jos me katsotaan tuurilla, aika vähän näkyy enää niitä. Ja siinä on myös syynsä. Koska valmis muutokselle. Nimenomaan, mutta meillä pakko olla myös Blade-mallisia, koska tietyt haluaa sitä. Mutta mä haluaisin kokeilla jotain täysin, kun sä oot avoinkin, niin jotain täysin uutta. Niin, Ai että. Anna cruiseri käteen sille. lähdetään. Anna cruiseri sille käteen. Periaatteessa mulla olisi 2 mallia, mitä mä haluan, että sä kokeilisit. Tää on niinku täysin jotain erilaista, mitä sulla on ollut. Ja sitten tää, joka on vähän samaa, ja tässä on taas se, että sä saat suunnattua ja että se tulisi palloon niinku oikein. Niin sä voisit kokeilla molempia. No mä puttaan molemmilla 3 kertaa ja sitten mä päätän kummalla mä lähden kisaan. No niin. Koska tätä te ette enää saa tuohon kilpailuun. No mä otan, On kyllä aika mä otan törkeätä. sen sulta, mutta Tämähän on siis aika paljon kuitenkin saman näköinen, mitä se mun vanha. ja keskelle. No niin. Mutta kun katsoo täältäkin, miltä toi niin näyttää periaatteessa, koska se asettuu niin hyvin pallo juolle. vähän niin jatkuu. Okei, sama kuin two-balli. Kato. Eikö ne tourilla puttaa näillä bladeilla melkein kaikki? Hyvän näköinen laini. Kato, kun liikkuu Oli vähän hyvin. tykki. Otapa tuosta tommonen. Ja Tässä nähtiin muuten se klassinen, että 2 tosi hyvää ja sitten 1 ihan hirveä, että se hajontaero on vähän mulle ja ne tulee ne Mappella. prosentit mukaan ihan pikkuputtimäärässä No, nyt kanssa. sulla on tommonen putteri, mikä korjaa kaikki sun virheet. No niin, katsotaan. Tää on tosiaan, Ja hyvin ymmärsit ottaa silleen, että sä et ota sieltä päästä kiinni, vaan että idea cruisereissa just, että sä otat sen ihan normaalisti kiinni tuolta. Niin, kun siellä on painoa siis tuolla päässä. Yes. Hyvä putti oli toi rulli ihan sairaan hyvin. vähän puski. Se oli hyvä. Vilkke touch. Vilkke Kyllä mä touch. sanoisin, että tossa voisi olla Juholle kyllä ideaa.
Kato, kun pyörii hyvin. Ihan siis... Ja se pysyy tosi vakaana toi Osui ihan liiketolla. kantaan nuo 2, mutta silti pömpelissä. Kyllä mä lähden, kato, niin kuin mä sanoin, että mä oon avoin muutokselle, niin mä lähden nyt tähän kisaan, vaikka ne 2 ensimmäistä tuntuu olla tosi hyvältä. Se 1 ihan mihin sattuu, eli hajonta oli sitten lopulta aika moista. Tietenkin 3 putin perusteellahan kannattaa tehdä tosi isoja päätelmiä, mutta mä lähden kisaan nyt tällä, koska mappa ei anna mulle. Niin. Katsotaan sitten fittauksessa erikseen ne, että millä lähdetään sitten näihin ihan kunnolla kisaan, mutta joo, mä lähden tällä kisaan. Hyvä. En anna tätä Juhalle. Älä anna. Ja Juhalla on ollut Mä oon cruiserin mies ollut. Mulla on se normaali valkoisella insertillä ja sitten mulla on myös se millet cruiseri. Juhan kuitenkin saa koittaa Mutta mä en tiedä, haluuks mä kokeilla sitä. Mä en tiedä, kun mulla on nyt ollut 2 cruiseria. Ja nyt mua kiinnostaa nimenomaan tässä, niinku, otetaan nyt vaikka tää malli. Välikysymys ennen kuin mennään. Onko tää musta varsi joku uusi systeemi tässä Odyssey lineupissa? Me haluttiin varsinkin näihin meidän triihot-puttereihin tuon mustan varren ihan ulkonäkösyystä, ja se näyttää paremmalta, plus se ei häiritse samalla, kun tässä on kuitenkin mustaa täällä ja punaista, niin se... Mutta kun on myös, jos halutaan fittaa driverin varsia, niin on myös putterin varsia. Tässä on ja mehän käytetään Odyssey, joka kehitti silloin tämän oman varren aikoinaan. Tämä ei ole niinku perusteräsvarsi, vaan se on Odysseyn oma kehittämä varsi. Ja tämä on 130 grammanen varsi. Se on nyt vähän raskaampi kuin mitä meillä oli aikaisemmin. Just niin, 90 grammasia varsia. Tuo vähän enemmän kun painoa koko cruiserissa on 140 grammanen varsi, kun se on tietenkin eri juttu, kun se on pidempi ja näin. Mä kokeilen tätä. Mä otan tästä niinku, mikä tää on, Rossia? Rossia, kyllä. Joo. Se, minkä mä huomaan nyt ainakin nyt tässä heti, itselle tietenkin tosi tärkeä, kun katsoo putteria, että se auttaa mua linjaamaan niin palloa, mitä tää nyt välttämättä ei nyt suorastaan. Tässä on tietenkin, niin kuin, mutta ei ole niin hirveästi mitään muita apuja, mutta se, mikä mä huomaan, mikä on mun mielestä uusi, on tää grippi, mikä näissä puttereissa on. Kaikissa puttereissa on mun mielestä niin uuden näköinen grippi. On, ja tossakin ollaan... Tai kokonen siis. Ja tossakin ollaan niin paljon tutkittu sitä, että mistä noi tour-pelaajat on tykännyt, niin minkä mallista sun muulta. Vähän tämmönen pistol-henkinen. Kyllä. Se on niinku kulmikkaampi nyt, kuin mitä se ainakin malli oli. Niin, ja siis cruiserissa oli ainakin enemmän, siis siellä vähän se isompi patukka oli. Ja sitten on se niinku toi perinteinen pienempi grippi, mikä nähdään muutamissa noissa muissa, mutta varsinkin tässä näissä malleissa, niin trihoteissa on tämmöinen niin vähän jämäkämpi tämmöinen pistooli. On, ja se helposti istuu paremmin kämmeniinkin. Toi on kyllä jotain ihan eriä, mitä Juhalla on ollut. On kyllä täysin eri. Ja sitten toki tää on 34-tuumainen tää varsi, että olisi kiva, jos olisi 35, mutta mennään millä mennään. Vähän isompaa varten. Omaa mittaa. Lyhyttä ja paksu. Lyhyttä ja paksu. Mykke perfecto. Tää on jännä tää keski, että on tässä keskellä. Sekin täytyy myöntää, että se on itsellekin vähän uusi asia, mutta... Onneksi ei mennyt kaikki osalle, kun heti vitu. Niin. Ja toi viimeinen lähti siis kannasta, se ei ollut... Ihan vaan sen vuoksi, että jos muistat, kun oltiin Bruhoffissa, niin moninkertainen Eurooppa Tour -voittaja Mikko Ilonen oikein moneen kertaan päivitteli, että miten hienosti sun pallo lähtee pyöriin. Sitä kannattaa kuunnella. Joo. Niin mä sanoisin, että kokeile tuota cruiseria. No mä kokeilen tätä. Tää on mulle ihan kun mä tulisin kotiin, siis tää muoto. Tää on kuin syömään kutsuus, kun tällä lähtee puttaa, kun on 2 kautta täällä mennyt, mutta tässä on heti niinku, kun tässä on noita viivoja ja enemmän massaa tuossa niinku lavassa, niin tää on ihan eri niinku linjauksen kannalta. Noin. Veto. Käteen. Se on tärkeää aina analysoida toisen putit. Tärkeää, että spekuloi. Niin. Ja kertoo sille lyöjälle, mitä tapahtuu, koska se lyöjähän yleensä ei itse tiedä, mitä tapahtuu. Kyllä. Omaan tumppuun toki siis, en mä tiedä, tää tuntui ehkä vähän tutummalta, sanotaan näin. No niin, mitäs Jussi? Jussi on tässä Square to Square maailmassa, niin sillähän tää on niinku, ottaisi vaan uuden värisen putteri pelaamaan. Kyllä. Eli eikä niin Jussi, että sulla on jo tää nyt nykyinenkin, niin se tulee toi varsin siihen keskelle. Se tulee juuri näin. Tää on kyllä. Joo, Jussilla oli se vanha malli vaan, mistä se lähti täältä taaempaa kiinni. Kyllä. Ja sitten se lähti suoraan, niin mitä Jussin putterilla silloin piti tehdä, että sun piti vähän käytännössä, että toimisi kunnolla, niin työntää niitä käsiä eteenpäin. No nyt tässä uudessa mallissa, niin kuin mä selitin silloin, niin nyt tässä ei tarvitse enää sun työntää niitä käsiä eteenpäin. Et meillä on 2 vaihtoehtoa. Meillä on joko tää, uusi triihotti, tai sitten meillä on myös, jos haluaa kokeilla, niin on tää uusi iDual Square to Square, missä tää varsi on laitettu valmiiksi. Joo. Mutta tässä on taas, mikä tässä on hyvä puoli, on tää puolipallo, mikä helpottaa taas sitä tähtäämistä ja osumaa.
Pitäisikö mun kokeilla kumpaa? Kokeile No, kumpaakin. kumpaakin tietenkin. Aloita sillä uudella ja sen jälkeen laitetaan sut syömään tällä vanhalla. Niin. Onko tää niinku ihan kosher tää meidän etäisyys, tää niinku vähän vajaa 2 metriä? No, tässähän tehdään nyt valintoja kisoja varten, että niin. Ja keskellä. No. Sieltä. Ja pömpeliin. Ei ole turhaa reenata 8 tuntia päivässä Niin. raivia. Alkaa niin. putti kulkea. Ja keskellä. No. Mr. Miyagi kynäotteella tosta. Kyllä. Ja keskellä. No vähän sivuun. Olisiko se siinä? No, haluamme tätä Mä toista. sanoin, että Jussi on meistä paras puttaa. Uusi lempinimi on kynäotekorva. Kattokaa tota kynäotetta, kun se asettuu sitä. Tää on kyllä niinku jäätävä, miten he saa tuolla niinku kloolaton. Ihan sama minkä sille antaa, niin pömpeliin pömptöön menee. Siinä oli vielä enemmän meininkiä. Niin, nyt se tietää sen linjan, katon, että se uskaltaa laittaa vähän vauhtia siihen. Ohi. Siis mitä hyvin toi lähtee silti rullaamaan. Siitä mä tykkään, että toi ei paljon pompi. Joo, millä lähet kisaa, hei? No totta kai sä lähet tolla. Tietenkin tällä, missä sä upotit Onko 3. näin? Sä puttasit 66%. Niin, mutta näin on, mutta mua pelottaa ne pitkät putit tällä, että saanko mä sitä niinku voimaa oikein. No niin. Ok, testit on testattu Hyvin pikaisesti. hyvin pikaisesti, mutta mitkä fiilikset tästä uudesta insertistä? Siis insertti, siis osuma tuntuu todella hyvältä. Mielenkiintoinen. Tää on, niin kuin Mikke sanoi tuossa, että mä oon tämmönen old school äijä, niin toi on tosi mielenkiintoinen juttu, mutta se tuntuu, nyt kun toi on saatu toi varsi tuohon lähelle, niin siinä on aivan eri meininki kuin noissa, mitä on ollut ne aikaisemmin. Niin, ja mitä itsekin katsonut just näissä niin kuin Zero-torkue-puttereissa, että kun se on niin kuin jotenkin tuntunut täysin absurdilta, että jotkut lähtee täältä niin kuin lavan takaa, jotkut varret, että ne on niin kuin ihan silleen, että eihän tommosella voi putata, mutta vielä jos olisi semmoinen oikein optimaalinen maailma, niin sitten kun tätä vielä insinöörit tekoäly siirtäisi ihan pikkasen tänne kantaan päin, niin sitten se olisi ihan unelma, mutta ehkä se päivä joskus vielä tulee, mutta... Valvio just päätti, minkälainen on täydellinen putti. niin, mutta... Sä oot ihan oikeasti, niin. Koska henkilöithän on, mitkä ei siis vaan pysty siihen, että se on keskellä se varsi. Kaikkea tottuu Niin, toki, kaikkea tottuu, mutta on se... siis on myös semmoisia, mitkä ei vaan suostu sen Niin, ja se on ihan ymmärrettävää. Ja sitten kun kuitenkin siellä isoissa ympyröissä pelataan niin työpaikoista ja päivärahoista Niin, ja näin, se on vähän eri juttu niin, vielä. mutta siellä on ainut milloin merkitystä on se, että se pallo menee sisään. Just niin, just näin. Mutta hyvältä näyttää. Otetaanko kisa? Otetaan. Eli 3 eri mittaa, mistä putataan. Kaikista 3 puttia. Ja sitten katsotaan, kuka voittaa ja pääsee antamaan rangaistuksen viimeiseksi jääneelle. Äijälle 4 sormea pystyssä, 3 eri mittaa. Mä hämään ihmisiä. Se, kehen White osoittaa, niin aloittaa ja siitä mennään myötäpäivään normaaliseen. Myötäpäivään. Ja Jussi aloittaa. Paljonko olisi tavoite? No 9 tietenkin. Tän mä valitsin. Ja tää on niin eri tuntunen. Mä tykkään kyllä kaikesta tästä. Mutta herran jästä. Vittu kun sä häviit, sä tulee kädinä. Sä joudut tulee mun kädiksi, jos sä häviit. Vittu, mä maksan 200 € mieluummin, kun mä tuun sun kädiksi. Mutta... Mä laitan Kai se on tultava. 12 kiloa pelkästään ilman mailoja mäkin ja sit sen jälkeen mailat päälle. Jos mä voitan ja sä häviit, niin se on sama homma. Sä oot mun kädinä sit. Mitä siellä tehdään? Seuraava kerran, kun kamerat on mukana, niin sä oot mun kädi. Tää on päätetty. Noniin, selvä. Hyvä, yes. Tää riittää mulle. Saksi tosta itse ulos. Faksei. Eli Jussi, ensimmäinen putti. Ja pönttöön, 1/1. 1/9 sisällä. Voiko tässä saada niinku teoriassakaan 100% tuloksen? Voi. No voi. Ei se helppoa ole, mutta... Ja keskellä. Lirutti. Olin kaupungilla ja jättänyt avaimet kotiin, mutta vaimo jätti takaovea. Hyvät katsojat, tässä on todistusaineistoa siitä, että kun treenaa drivea ja rauta seiskaa, niin putti kehittyy. Ja keskellä. Kato nyt. 3/3. Tässähän Mannisella rupeaa pikkasen niin sanotusti puntti tutise. Sen verran voi sanoa, että Jussi taisi löytää itselleen uuden putterin. Seuraava putti onkin sitten tämmönen, mitä tää on, 3,5, 4. Joo. Ei yhtään tiedä, miten tää käyttää tätä alusta. En mä saanut mitään. Laittaisin, että ihan vähän vasemman kautta. Joo. Ei, se oli ihan suora. Se oli ihan suora. Mutta toi, että vaikka toi on ollut huono osuma, se ei osunut keskellä lapaa, niin sekin lähti silti niinku ihan... Nyt oli
Kyllä parempi osun. Joba liiteny. Joba. No. Terve. Eli nyt on 4/5. Tasohan on asetettu. Niin, ja nyt ollaan jo niin upotussektorin ulkopuolella, että Ollaan siis jos ehdottomasti. tuosta laittaa 2/3, niin se on todella kova. Hyvä putti oli tääkin. Jätin lyhyeksi. Jätin lyhyeksi. 4/6 tällä hetkellä. Noniin. No niin Jussi, tuolta vielä. Eikö ne tipahti käsistä? Ai jaha, joo. Mikä näätä, hei. Vähän tippu käsistä. Mitä helvettiä? Pisti varvas vegil siitä liikenteeseen yhden. Vähän karkas se. Sillä meni, yksikään ei tuu uppoon näistä, nyt sillä meni pasmat sekaisin. Ei ole jännittänyt näin paljon kyllä vuosia. Se jäi liikaa siihen pallolle. Mitä tapahtuu? Jäi liikaa pallolle. Okei. Jussi on päättänyt, että tätä kisaa ei hävitä. Se on oikein. Mikä se on? 4/6? Joo. Aika kova pinna. Niin vähän kato, siellä oli pikku breikki tossa. Ei aivan. Saaks tässä nyt etuun ne, jotka tulee vikana? Ne näkee nämä linjat. Mutta isommat paineet on myös viimeisellä. Joo. Kato kun mallaa tarkkaan. Kato, hyvä putti. Oi! Vittu, eihän mä mitenkään huutanut. Se oli hyvä putti, mutta se ei valitettavasti uponnut. Jälleen kerran tommonen kaveri kävi kertomassa sun putin Niin. faktat. Kyllä. Itse harrasta aina sitä. No niin Jussi, viimeinen menee. Tärisee. Anna mennä. Ei kannata täristä. Ei kannattais. Ei. Se oli huono. Ai, kova startti, mutta 4/5. 4/9. Ei oo todellakaan Se on huono. aika kova. 4/5. 4/9 Ei se Jussi. nyt oikein hyvin mennyt. No se on prosentuaalisesti se on niinku yli keskiarvon, jos ajatellaan niinku tilastoja. Tässähän on semmoinen tilanne, että tämähän on ihan hirveetä, jos tähän alkuun ei laita näitä. Sitten sulla jää ne upotukset tonne noihin viimeisiin. Paljon sulla oli? 4/9. Se on oikeasti hyvä tulos. Oikeasti. On. Prosentuaalisesti se on todella Tuohan hyvä alkaa tulos. olla jo niin kaukaa tuo seuraava. Että... 1/1. Ei mennyt munat pataan. 2/2. Mappehän ei SOG Mestiksessä putanut yhtään ohi tuommoista tai lyhempää. En oo mielessä. Se oli heti paha. Bruhofissahan Mappe ei missannut ainuttakaan puttia Ei viime myöskään vuonna. siellä. Kolme kautta 4. Neljä kautta 5. Tämä ei yllätä, että mies on taitava. Ei oo totta. 5/6. 3/3 kuitenkin tosta pikkasen vajaa 5 Ei tullut jumbosia. No ei tullut. Niin Mappehan on nyt turvassa palkin. No, mutta meillä Juha on se Meillä veto. on Ai, niin mikä se oli? Mä katsoin, että teillä oli joku tossa. toinen on seuraavassa videossa kädinä häviäjä. Noin paljon. Pompotteli. Se menee. Tässä on Se oli hyvä putti. Se ei mene sekaan. Mene. Men. Se menee keskelle. Se löysi sen Kyllä se oppi. Se oli siis 6/9. This very good. Hyvä kuulemma. Siis tässä on oikeasti, mä pystyn ihan samalla tavalla vetämään kuin tuolla mulla on aina ollut tommonen double bendi. Joo. Mutta on niinku tosi steadin oloinen. Loistavaa kuulla. Kyllä siinä jotain tehnyt nuo insinöörit oikein. Oliko se 6/9? Oli. Eli sä otit saman mikä on niinku tuttu jo Mä ennestään. haluaisin ottaa tuon Mape-putteri, mutta Joo, Jussille lisärankku siitä. Mistä? Mun pelinopeudesta mun pitäisi saada vähän bonusta. Hetikö ne alkaa tuolla isoissakin jakamaan? 5 pitää saada. mä tiedän. Latabal.
Ja tosiaan tuosta ekasta paikasta kannattaa laittaa useampi. Niin ne on sanonut jo. Muuten se käy vaikeaksi. Niin tämähän on tavallaan helpoin tää. Joo. Älä mene ohi sieltä. Kato. Miten se tolla tavalla? Älä sieltä mene ohi. Hei, ei mitään. Yksi kuitenkin. Saanko mä vielä vaihtaa? Vittu, sekin on vähän jännä. Tuleeko Saanko vähän? vaihtaa työkalu? Saa. No totta kai. Elikkä 1/3 Juhalla. Tää lupaa hyvä. Nyt oli kohdallaan. Lautsi oli hyvä putti. 2. Juha on nimenomaan tuolta kaukaa ollut tosi hyvä aina. Se näytti, että se pyörähtää sisään. 2/6. Tässä on nyt Valvio Euroopan paras puttaaja. Maine on nyt vaakalaudalla. Nyt vakavoitu, nimittäin 3 pitäisi saada. Millin pikkusen oli tykki. Hyvä putti. Miten se ei mennyt? Se on pienestäkin. Ei me. Tässä on niinku tää, mikä on niinku normaali klubipelaajan tilasto. 2/9. Voi herra jestas. Niin tää sanotaan, että tää on niinku numero 1 putter on tuo. Eli se ei ole siis tämä. Ei. Ei. Oliko panokset liian kovat kuitenkin? Oli ehkä vähän liian Mutta kovat panokset. kuitenkin, koska Juha puttasi noin huonosti tolla, niin mä vaihan tässä kohtaa nyt putteria. Mä menen tällä. Mulla on Juho sulle yksi juttu. No, nyt sit kato, alkaa ton mind Tätä game. niinku On tuo tapahtuu, kyllä melkoinen tää on niinku äijä. neuvoo. Yksi rullittelee palloja tossa, yksi neuvoo tuolla niinku, ota amma täällä. Jotain 4 ja 5 väliin. Niin sitten mä maksan sulle 20 €, jos puttaat 4 ja 5 väliin. Enemmän kuin Juha, mutta vähemmän kuin minä. Mut edelleen, ihan törkeä hyvän tuntunen tää. Miten se lähtee tästä? Niinku, mulla on ihan sama menikö se sisään vai ei, mutta siis niinku, Ja aina uudessa putterissa on aina kestää, että totta kans tottuu. mut törkeä hyvä tuntunen siis Se on tää hyvä kuulla. osuma. Niin, eli niin joo, kun sä sait vaan... Mulla on 6. Niin, just näin. 20 €. Mä otan sulle 20 €, jos sä oot siinä välissä. Voitat Juha, mutta sä et saa voittaa mua. Nyt tässä on aika jännä tää, että kumpi on hienompaa, voittaa mappe vai saada 20 €. Tuossa mappehan kyllä niinku osoitti sen, että hän luottaa, että mä nyt viimeiseksi on jäämässä, mutta katsotaan. No niin, let's go. Heti ohi. Miksi se meni nyt vaihtaa ton putterin? Toi on paha kun vetää eka ohi, niin sit muillekin niinku. Come on. Oliko sittenkin virhe lähteä syyttää mailaa ja pelata? Se oli hyvä putti. Se oli erinomainen. Se oli hyvä putti tää viimeinen. Paljon sulla oli? 2. 2/9. Mutta siis ideana se, että nyt tässä nyt nähdään, että kun putataan tilassa, mikä ei ole paineeton tila, mikä esimerkiksi Oulussa nähtiin, kun se pelasi CP vastaan. Täysin paineettomassa tilassa, upotti kaikki. Niin. Se oli muistaakseni ihan suora tää putti. Se oli hyvä putti sekin. Oli. Nyt on niinku mentali. Ei ole menossa. Samasta reiästä. Sekin oli hyvä. Siis hyviä putteja, mutta ei vaan Onko mene se yksi sisään. Joo. Jumalauta hei. Se menee sitten ihan... Joo. 1/6. Ja sitten viimeiselle rastille. No mut hei, tässähän sanottiin, että nämä on liian erilaisia mulle nämä putterit. Ei Jeesuksen Kristuksen nime. 2 pitäisi upottaa. No, yksikin sentään, niin päästäisiin jatkoreihin. Ei siellä seinälläkään. Se tässä leijuu sillä yhdellä voitolla. Nyt menee. Ei mene. Se ottaa väärät puolet. No niin Juho. Anna painovoiman kuljettaa se sinne.
Manninen ei vaihda putteria, Manninen ei vaihda putteria. 1/9. Tosi hyviä nämä uudet putterit. Annaks sä taas, anna mullekin se. Sen verran. Okei, ei ole mailassa. Et kilpailutilanne on aina eri. On. Ihan sama, missä se kilpailu tehdään ja missä se järjestetään. Ja pallohan pyöri hyvin, mutta sä et laittanut niitä vaan linjaa. Mut hei, Joo, pitäis ottaa. En selitä mitään, en selitä. Kisat on kisailtu, kuten nyt tuossa ehkä videon puolivälissäkin tuli selväksi, kuka oli paras. Onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Hienosti pelattu. Joo, Meillähän oli semmoinen sopimus, että voittajahan saa valita voittajan mailla. häviäjälle rangaistuksen, niin onko sulla jotain ajatuksia vai? On, kyllä mulla on. Ja siis ihan sama, mistä Juhankaan tuossa lyötiin vetoa ennen. Eli nyt seuraavan kerran, kun meillä on kamerat käytössä, niin sä saat olla mun kädinä. Oi. Täyden kierroksen. Ja siihen kuuluu myöskin se, että aina Mailojen kädi hoitaa pesu. mailat puhtaaksi ennen peliä ja pelin jälkeen. Niin Ai vitsi. nähdään sitten, katsotaan tuossa keväämällä. Mutta Voiko tuosta ostaa itsensä ulos niin kuin pari 200 eurolla, joo. Ja kierroksen aikanahan pitää putsata mailat ja onko Joo, kierroksen ennen ja jälkeen jälkeen. kenkien hoito? Kenkien hoito. Voimme ottaa kengätkin siihen samaan, niin sitten se on koko paketti. Kannattaisi putata vähän paremmin näköjään. Mutta ennen, kuten niinku todettu, niin ei se kyllä edelleenkään, ei se putterista se ei ole kiinni. Et kyllä näissä on nyt taas jotain keksitty siellä niinku insinööritoimistojen takahuoneessa, mistä niinku on tosi positiivisesti yllättynyt. Itse olen positiivisesti yllättynyt siitä, miten hyvältä tuo puttituntuma tuntuu tämmöisellä insertillä. Jos ajattelee, että on niinku Milled-insertti itselläkin tällä hetkellä käytössä, niin tosi hyvä puttituntuma. Se on kyllä. Ja kyllä mä siis mä ajattelen tän näin, että se putteri pitää miellyttää silmää ja se täytyy asettua hyvin ja grippi pitää olla oikeanlainen. Silloin kun me putataan hyvin, niin me kaikkihan putataan hyvin. Ja niin kuin tuossa Juho sanoi, niin mulla oli viime kesänä semmoinen jakso, että mä puttasin yhtäkkiä niin kuin kuukauden päivät ihan niin kuin todella hyvin. Että ei ole mitään syytä siinä tapauksessa vaihtaa, mutta se, että jos tämmöisellä uudenlaisella teknologialla pystyy vaikuttamaan siihen, että sit kun se sun asento ei ole ihan niin kuin täysin kohdallaan, se puttaaminen tunnu niin hyvältä, niin silloin upottaa isommalla prosentilla. Niin se on varmaankin semmoinen, mihin pitäisi niin kuin päästä. Golfissa game of errors. Ja mun mielestä toi oli Mappe tosi hyvin sulta sanottu ja siihenhän niin kuin ylipäätään Callaway, kun mä puhuin siitä, että haluaa olla innovatiivinen yritys ja tehdä niin kuin golfista helpompaa niitä niin nimenomaan puttereissa, että silloin kun sulla ei ole se paras päivä, että ne kumminkin antaisi siinä anteeksi, että se pääsisi kumminkin upottaa putteja. Joo, ja siis pakko sanoa, että vaikka nyt puttasin päin persettä, niin ne niin kuin ei ne tuntunut huonolta, eikä se tuntunut niin kuin huonolta putteriin, ne vaan nyt meni pikkusen ohi. Käytiin läpi jo hinta, mutta ehkä myös se, että koska näitä saa. Joo, eli noit itse asiassa nämä trihotit nyt, nämä, millä te puttasitte, ne löytyy ihan saman tien, pystyy tilaamaan ja meidän jälleen myyjiltä, ja sitten nämä loput tulee toimitukseen nyt tammikuun viimeisenä päivänä. Niin, eli kun tämä video tulee ulos, niin nämä on hankittavissa kaikki. Yes. Mahtavaa. Kaupan kautta. Tilatkaa kanava. Tossa. Ja seuraavassa videossa Juho kantaa mailoja. Näin se on. Seuraavassa, joka kuvataan, ei välttämättä seuraavassa, joka ilmestyy. Niin. Miettikää jätkät, kuin hyvin mä puttaan nyt, kun mä Niin, otan vielä tää on helpomman putteri.